No niin, ja mennään tänne. Katsotaan, kuka tulee avaamaan. Moi! Moikka, Pete. Tervetuloa! Kiitos, kiitos. Tervehdys Terve kaikille. Laura, moi! Moikka tulemasta. Jokke, kiitos. Moi. Mä teen teille pienen kunniakierroksen, tuu Pete kohta juttelee. Yes. Täällä on Pete. Moikka. Moi! Mä istahan tähän näin. Tervetuloa! No niin, moikka. Moi! Mä oon täällä siis Kaiku Helsingillä Töölössä ja tuossa vilahti vähän toimistoa ja kollegoita, eli on aloittanut tässä kumppanikonsultin roolissa. Ja tässä on toimitusjohtaja Pete Saarnivaara, niin haluatko kertoa, että mitä minä muun muassa teille tuon? Kertoko itse? Voidaan vaikka molemmat kertoa. Ensinnäkin tervetuloa. Kiitos paljon. Mahtavaa, että saadaan riviin. Meillä on tämmöinen niin asiakaspalvelu ja asiakaskohtaaminen sosiaalisessa mediassa ja yleensä sähköisissä kanavissa ja erityisesti sen valmentaminen meidän vahvuuksia. Ja tätä puolta se tulee vahvistamaan. Ollaan tosi iloisia, että saadaan etenkin sitten erityisesti, kun mietitään suoratoistopalveluja, Snapchat, Periscope ja sitten toisaalta myös toisen tyyppisiä kuten Instagram, niin kyllä hienosti vahvistaa meidän osaamista tässä. Yes. Täällä on valtava hieno asiantuntijajoukko ja mä oon tosi iloinen, että olen päässyt tänne mukaan tutustumaan ja oppimaan lisää. Ja tosiaan ainakin näissä suoratoistopalveluissa ja mobiilivideojutuissa tavataan jatkossa. Hyvää kesää, eikö niin? Tässä vaiheessa voi toivottaa. Hyvää kesää kaikille ja Laura, tervetuloa. Kiitoksia.